lähdettiin viikonlopun viettoon vaunun kanssa. Joutuu keskittyvään ajamiseen, niin siitä hieman pätkivä puhe. Niin kuin aina muissakin videoissa on näkynyt. Jarrujen säätö onnistui erittäin hyvin. Aisa ei mene pohja enää ja se ei tunnu siltä, että joku ajaisi takapuskuriin joka kerta kun jarruttaa. Ainakaan näin alle 80 nopeuksissa ei ole vielä tuntunut, että ne ravistaisi hirveästi ne jarrut, vaikka ne vähän olisi oikeat jarrurummut. Maikkala 6 ohitettu, Karkkila edessä, sitten lähdetään siitä kohti Forssaa. Mä toivon, että toi Korinti olisi paremmassa kunnossa kuin Läyliäinen Loppiin väli. Sitten katsotaan, kun jo päästään Forssaan, että miten pieniä teitä me otetaan siitä eteenpäin. Ja jatketaan päivitystä, kun päästään vähän pidemmälle. Thank you.
semmonen 16 poolo, mikä tuolla kauniimmalla osapuolella on, niin tota, kun jos tulee puhetta siitä, että mitä landaanturi tekee autossa, no Suusissa on 2 katalysaattori ennen 1 ja katalysaattorin jälkeen 2. Toinen on sä, niin siis joo, 1 kumpaakin. Ennen katalysaattori 1 ja katalysaattorin jälkeen 1, niin tota, ensimmäinen on mittaus kautta säätöanturi ja toinen on vaan sellainen niin kuin tarkistusanturi. Ja se mitä se tekee, se tunnistaa toteutuneen palotapahtuman sylintereissä, että kuinka paljon sulla on ollut bensaa suhteessa ilmaan ja että se toteutuu se mitä käsketään suuttimien syöttää moottoriin bensaa. Ja tota, jos landaanturi on viallinen tai jumissa, niin moottori ei tiedä, että tai se käy sillä arvolla, mitä on, missä landaanturi on jumissa tai hidas, niin se ei korjaa tarpeeksi nopeasti. Ja sitten jos on nämä uudet autot, nämä suorasuihkutusautot, niin niissä tulee sitten palokatkoksia sen johdosta, että landaanturi on liian hidas reagoimaan siihen muuttuneeseen tilanteeseen. Esimerkiksi jos sä painat kaasua, niin sinne tulee paljon enemmän ilmaa sisään verrattuna, mitä sinne menee bensaa. Vaikka sitä ilman määrää mitattaisi, niin se ei ole niin tarkka mittaus, että se on vasta sitten landaanturi, joka viimeisenä niin kuin määrää tai päättää sen, että hei, nyt sulla tulee liikaa ilmaa ja nyt pitäisi saada lisää bensaa. Ja sitten jos se menee laihalle, eli se saa liikaa ilmaa bensaan suhteen, niin tota, sitten se ei sytytäkään, eli tulee palokatkos. Ja tota, nyt esimerkkinä tuo meidän Polo, niin siinä on toinen landaanturi tosiaan jumissa, se ei niinku anna säätöarvoja. Ja meidän etumpi on kuulemma hidas, ainakin volkkariliikkeen mukaan. Ja tota, se aiheuttaa sitten ongelmia, kaiken maailman nytkytyksiä ja sitten menee niinku bensaan suoraan pakoputkeen. Ja siihen bensan ja ilman suhteeseen on sellainen niin kutsuttu stokiometrinen palosuhde, eli 14.3-14.7 osaa ilmaa ja 1 osa bensaa. Ja silloin kun se palaa sillä karavaanari, niin tota, sillä oikealla palosuhteella niin moottori käy puhtaasti ja ei synny tota, hirveästi myöskään päästöjä. Ja tämän takia landaanturit on niin tärkeitä, koska ne mittaa sitä, että paljonko pitää lisätä tai vähentää bensamäärää ja siihen nähden mitä sä poljit tai annat sille moottorille ilmaa. Katalysaattori ennen ja jälkeen mittaus on just sen takia, että jos katalysaattori teho heikkenee, eli se ei polta sieltä niitä hiukkasia, niin tota, se pystytään todentamaan, että hei, katalysaattori on huono ja moottori vikavalo syttyy, että hei, nyt sun pitäisi tehdä jotain. Siinä pientä autofaktaa. There's a beautiful day headed your way. Keep your head up, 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 you'll be okay. A beautiful day waiting for you. Just open your eyes, you'll see it's true.